peleissä on 4 maalia annistunut. Strömstedt tekee nyt menettää pallon ja menettää sen pahassa paikassa! Ja maalin tekijänä Tino Salminen! Ei todellakaan se pelaaja, jota olisi avausmaalin tekijäksi ennakoitu! Salminen sähisee jälleen, tuntuu tapaan Juselius. Laasonen! Laasonen laukoo! Roni Laasosen ranne puhuu ja näin tilanne tasan 1-1. Ja pelasi maalin, mutta eipä siinä kauaa kestä, kun Joonas Pylsy räväyttää ja vie klassikin taas johtoon. Näköinen vastaajista Söderli. Se lataa Moilanen, mutta eipä näköjään tarvitse. Mika Moilasen edes osua palloon. Nyt on myötään onneakin matkassa. Toki hieno kääntö. Loistava vastahyökkäys. Erä Viikingeiltä. Ja saako Moilanen sinne sitten vielä mailansa väliin? Joka tapauksessa tilanne 2-2. Ja hurlumme jatkuu. Etukulmaan upottaa Mikko Kailiala ja se pieni kirous, mikä tällä kaudella on Kailialaa seurannut klassikkia vastaan, se päättyy. Nopeasti kääntää Niko Salo, jättö siihen Salinille! Eipä kauaa murehdi klassik Kailialan maalia, kun Salo salii kaksikko kurittaa ja näin tilanne tasa 3-3. Kohtaa tässä ollaan tahdissa, jossa tehdään parikymmentä maalia. Otso tulee yhdessä Lehtisen kanssa. Hyvin pelaa Lamminen! Loistavasti pelaa suorastaan ja Sami Johansson onnistuu tekemään maalin ja näin klassik 4-3 johtoon. Pysyyköhän se momentti nyt? Saliin kampeamassa Juseliusta sivuun ja tulee ja tekee maali, vai onko se Heikkilä, joka Salinin esityön jälkeen onnistuu? Kyllä vain! Nyt jatkuu ehkä vähän yllättävämpien maalintekijöiden lista. On sivustolla! Oi, mikä maali! Kyllä haittaa, kun Kukkola tekee nyt todella tärkeän osuman ja tekee komean maalin aivan yläkulmaa laukoon pallon. Jani Kukkola, ei ole turhaa tätä miestä hehkutettu. Pelaaminen ja hyökkäys pääsee näyttänyt juuri tällä. Nyt tulee Lehti! Kun mies tunnetaan sitä valtavasta lekasta. Aika montakin virrettä ja... Taas tulee lisää. Se lähtää Oskari Heikkilälle. Illan toinen maali. Ja tilanne 7-4. Nyt on kiristetty ruuvia entisestään ja klassik jyrää ja kurmuttaa eräviikinkejä tällä hetkellä. Joo! Sieltä tulee maali! Lisää tulee! Niko Salo! Nyt ei tarvitse syöttää!
kun itse pystyy tuollaisen kunniakujan rakentamaan. Niko Salo vie täysin kiskalle koko eräviikinkien puolustuksen ja viimeistely aivan ensiluokkainen. Eihän tuota nyt kukaan ota kiinni. Kukkola matala laukaus Kailiola! Ja on irtopallossa! Sori Santtu, se on maali numero 20! Ja näin Mikko Kailiola samaan kastiin Santtu Mannerin kanssa. 20 pudotuspelimaalia nyt molemmilla herrasmiehillä. Nyt ollaan jo iskuetäisyyden eräviikinkien kannalta, että kolme maalia ei ole mahdoton, mutta omiin ei saisi mennä. No, mutta siellä tulee. Se oli suorastaan manaus! Jussi Jäntti manaa Paula Juhanssonin lapaa ja se tietää sitä, että jälleen joutuu Strandberg kaivamaan pallon omasta rysästä. Ota. Sami Juhansson maali tekijänä. Ja nyt Kailiola Juhansson molemmat aloittavat hurjastelun kolmannessa erässä. Nyt on Moilanen myös. Maalinensa Jeke Hyvönen. Nyt tulee, no niin, nyt tulee rankkari. Näin on kädet pääpäällä ristissä. Ja Hyvönen sen rankkarin hankkii. Torisevasen. Aivan varmasti maalilla tietää, että se on se Kailiolan patentti ollut. Ja sinne yrittää nyt rystyä ja hienosti kieputtaa Torisevan. Eipä tule kämmenellä ratkaisu. Kailiola näyttää variaatioita. Kyllä riittää. Näin kolme maalin päähän. Jälleen eräviikingit. Kailiola paikka, ei saa sisään. Näin lentävät mailat ilmaan. Ja Classic juhlii. Classic on Suomen mestari vuosimallia 2017. Eräviikingit kaatuu finaalissa lukemin 9-6.